Zoe, vaatte ruttu sinne. Siellä on kaikki saarlaiset ja ne odottavat meitä sinne ja niin, että kohe kun piirit lahti lähevät, siis me tulemme Zoe Saaremaalle. Siis kõigepealt mä lähden oma vanavanemateelle kyllä, siis mä lähden oma perelle kyllä. Ja siis me lähemme Zoega koos Männjala rände, kus ta saab joosta ja möllata, onju. Ja siis ma lähen enda lemmikkohvikusse, kurekohvikusse. Nii et peagi juba näeme. Zoe väga igatseb Saaremaalt, on nii kurb, et ta ei suva seal olla. Tšau, tšau!